Voi, mitä tolle on tapahtunut? Pitää vähän miettiä, mitä pitää tehdä. Nyt mä oon fucking tyhmä. Se on ollut punaiset silmät. Mä taidan pyörtyä. Mä en oikeesti. Tule tylsää. Tulispa jotain jännittävää. Siis vie paikkaan! Älä enää runkkaa häntä. Kiitos. En runkkaa. Olin vain katsomassa häntä. Mutta hän on jo kuollut. Se on jo brr, brang, brang, brang. Lala, lala. Oletko sinä iso? Mitä sinä teet? Oi mennä, mitä sulla? Itä? No niin, tapetaan se. Ei ku, lääketään se. Jotain. Leikataan se. No niin, oli toivottavasti vähän aineita. No, mikä kestää? Juu, tää on aika huono suunnitelma. Pitää vähän miettiä, että mitä tekee täällä. Aika huono tekniikka. Ei, nyt ei kyllä täsmää. Tämä lääkäristä on ihan huijausta. Paska, turva kiinni. Mä haluun vähän polttaa mun sikaria ja katella tuota murhayritystä. Turva kiinni. Ei, se on murhayritys. Siinä yritetään parantaa, jos ei osata ottaa se oikea aine pois. No niin, otetaan ne aineet sieltä. Ne heroiinit ja ne heroiinit. No niin, avataan se pää. Mitäs täältä löytyy? Lisää heroiinikapseleita. Hei, nyt mun sikari on poltenut. Joo, tutkimus on vähän huonokin. Otettiin korvaa takaa tai ainetta, en mä tiedä mitä se oli. Paska, oot turpa kiinni. Mä haluun katsoa tätä murhayritystä. Älä kiroile tai sinut murhataan muuten. Nyt mä tapaan sut senkin homo. No en varmana tapa. Joo, lopetan noi homoilut. En mä oo mikään homo. Ja nyt kato. Noi on. Tarkalla tiedo. No, onko se valmista? No kai, hyvä. No niin. Mitä sä teet siinä? Oli ilo tavata. No niin, lähde pois. Lähde! Mitä mä täällä teen? Mun äänikin on muuttunut ja erilaiseksi. Wow!